Moikka, mä oon Aada. Ja mä oon Sara. Sisko tahtoisin jäädä elokuvasta, katsot Staraa. Anne Nurminen, nyt ollaan Puff Open-tapahtumassa Maarianhaminassa. Mitä on tähän päivään kuulunut tähän mennessä? No, me saavuttiin tänne aikaisin aamulla. Tultiin aamukoneella paikalle ja tuli tänne paikan päälle. Ja täällä on ollut sitten lentopallo-otteluita, mitä ollaan katsottu ja vähän tuossa nautittu auringosta ja kierrelty tuolla Maarianhaminan keskustassa. Aika leppoisa päivä ollut tähän asti ja seuraavaksi on sitten pokeriturnaus luvassa, missä minä olen pelaamassa. Se on jonkun verran pokeritaustaa. Millä meiningillä tänään mennään tuonne pelipöytään? No hyvällä fiiliksellä totta kai, että katsotaan mitä siinä tapahtuu ja eletään sen mukaan, että en mä tässä hirveästi mitään pokerinaamoja ole vielä harjoitellut, että katsotaan mitä sieltä tulee. Sä tuossa koko eilisen illan ja yön treenannut. Minkälaisia vinkkejä sä oot poikaystävältä kotoa, että miten tuolla pelipöydässä pärjää? No ainakin se, että just, että ei pidä naamasta ei pidä näkyä se, että millaisia kortteja on. Että pitää ottaa rauhallisesti ja ehkä vähän yrittää laskea sitten, että mitä kortteja on jo mennyt ja mitä voisi olla tulossa. Ja jos tuntuu, että joku käsi ei varmasti onnistu, niin ehkä kannata lähteä, että kannattaa sitten vaan jättää väliin. Siellä on Kirsi Salo, Sami Aaltonen ja monia muita tuossa pelipöydässä, niin kuka on se kovin vastus tänä iltana sulle? Mä luulen, että se on varmaan Kirsi. Mä oon vähän kuullut semmoista huhua, että hän on aika kova pokerin pelaaja, mutta sehän nähdään sitten kohta. Tuon pelin voittaja saa itselleen 200 € ja sitten menee tonni hyväntekeväisyyteen. Mikä on sun oma hyväntekeväisyyskohde, jos käy niin, että sulle tuo voitto tänään lohkeaisi? No, mä ajattelin, että mä lahjoitan sen rahan Hope-järjestölle, joka on siis lastensuojelujärjestö, jolle olen itsekin tehnyt hyväntekeväisyystyötä. Että se järjestö on mun sydäntä lähellä ja mä koen, että se raha menee oikeasti apua tarvitseville henkilöille. Eilen julkistettiin, että sä oot lähdössä Miss Maailmakilpailuun. Kerrotko tosta pikkasen enemmän? Joo, mä olen siis Suomen edustajaksi Miss Maailmakilpailuina. Se tapahtuu lokakuussa. Se on koko lokakuun kestävä kilpailu ja se käydään Kiinassa, Samyassa. Ja nyt on siis valmistelut päällä, eli pukuja on katsottu ja mä oon tehnyt jo listaa, että mitä on tämän mukaan ja suunnitellut ja valmistellut itseäni siihen koitokseen. Oletko aikaisemmin ollut mukana kansainvälisissä kilpailuissa? En ole koskaan ollut, että tämä on ihan ensimmäinen kerta, että nyt sitten nähdään, mihin rahkeet riittää. Mitkä on sun vahvuuksia tuolla Kiinassa? No varmasti ainakin kielitaito, että mähän puhun englantia, ruotsia, suomea sujuvasti. Ja sen lisäksi mä puhun vähän ranskaa ja espanjaa, ehkä pikkasen italiaakin. Että mä aion sitä ehdottomasti kielitaitoisuutta siellä käyttää ja tuoda esille. Ja varmasti myöskin koulutusta, eli kaupallista koulutusta. Mun mielestä on erittäin tärkeää etenkin naiselle se, että on hankkinut itselleen koulutuksen, että voi valita missä työskentelee ja voi päästä samoihin palkkoihin ja etuihin kuin miehet. Se on erittäin tärkeää, että pystyy elämään tasavertaisesti, tai että ihmiset pystyy elämään tasavertaisesti keskenään. Ja ehkä sitten semmoinen myöskin tavallaan se ensikertalaisen into ja halu pärjätä kilpailussa, että se voi kans olla. Mitä sä lähdet sitä kilpailusta hakemaan? Onko se pelkkä voitto vai onko jotain muutakin mielessä? No kokemushan se on ihan varmasti semmoinen kokemus, minkä tulee aina muistamaan, että aina ottaa siitä kuukaudesta kyllä kaiken ilon irti jokaisen päivänä ja nauttii jokaisesta jutusta, mitä pääsee tekemään. Että se, että mitä sitten itse kilpailussa sijoittuu, niin sitähän ei voi tietää, mutta totta kai parhaani menen tekemään ja kaikki ne antamaan sinne. Minkälaisia asuja sulla tuolla kilpailussa tullaan näkemään? No iltapukuja tähän mennessä, mitä olen katsonut, niin tulee olemaan värikkäitä, näyttäviä. Aika paljon tämmöistä oikeastaan olkaimetonta tulee olemaan. Ja oikeastaan kaikki ei ole vielä edes päätetty eikä katsottu läpi. Että semmosia klassisen tyylikkäitä, mutta näyttäviä. Miten Kiina on aika eksoottinen kohde itsessään, niin ootko sä henkisesti valmistautunut sitten jonkunnäköiseen kulttuurishokkiin siellä? No en mä tiedä kulttuurishokkiin. Totta kai se aina aikansa vie uuteen maahan ja kulttuuriin tottuu, mutta mä luulen, että sitä on niin innoissaan kaikesta uudesta, mitä näkee ja kokee, että haluaa vaan nauttia. Ja mä oon aina kyllä ollut kiinnostunut Aasiasta muutenkin. Olen käynyt Koreassa ja Thaimaassa, että nyt sitten Kiina ensimmäistä kertaa tulee varmaan olla jännittävä kokemus. Aina kysytään missätä, mitä ne haluaa kertoa Suomesta siellä ja aina se on tuhannet järvet ja talvi ja joulupukki. Mitä uutta kerrottavaa sulle on kiinalaisille Suomesta? No mä ajattelin kertoa ainakin siitä, että Suomessa on mahtavat opiskelumahdollisuudet ja Suomi on varmaan yksi ainoita maita, missä opiskelu
on mahdollista suorittaa ilmaiseksi. Ja aion kertoa myöskin toimivasta joukkoliikenteestä ja muista yhteiskunnan asioista, mitkä meillä täällä Suomessa toimii erittäin hyvin moniin muihin maihin verrattuna. Mitä sä kerrot, että jos voitto osuu kohdalle, niin silloin olisi ehkä muutto Lontooseen edessä. Oletko sä valmis tuollaiseen elämänmuutokseen sitten, jos tosiaan näin kävisi sulle? Totta kai mä oon valmis. Tietysti, että tommosen suuren kilpailun voittaminen on ainutlaatuista ja niin harvinaista, että kuka tahansa, joka siihen tilanteeseen pääsee, niin varmasti avoimin mielin ottaa vastaan kaiken, mitä tulee sen mukana. Totta kai mä olisin valmis. Sä aikaisemmin kerrot Stara-lehdessä, että Missin poikaystävältä vaaditaan aikamoista ymmärrystä ja tukea. Miten tässä tilanteessa olet kuukauden Kiinassa, niin miten siihen poikaystävä suhtautuu? Miten se kannustaa mua ja kannustaa ja auttaa eteenpäin ja tietysti toivoo, että kaikki menee hienosti kilpailussa ja tietysti toivoo myöskin menestystä. Että sitähän se on, että toivoo, että toinen pärjää hyvin. Niinhän se pitäisi ollakin. Tähän kannustetaan Suomen päästä, että mukaan matkaan ei ole kuitenkaan lähdössä. Ei ole lähdössä ja siinähän ei mitään ulkopuolisia avustajia kukaan saa tuoda. Että jokainen tulee sinne yksin kilpailemaan ja on sen koko ajan siellä yksin. Siellä on myöskin talenttiosuus. Minkälainen taakkeli nähdään Nurmisen Annelta? Spektaakkeli. Siellä tullaan näkemään laulutaitoa. Se myöskin Miss Suomi-kilpailussa silloin aloit ääninäytteen. Miten sulla muuten tuo musiikkiura tällä hetkellä menee? No mä en ehkä puhuisi urasta ollenkaan niin musiikin kohdalla, että se on enemmänkin mulle rakas harrastus, ja musiikki on aina kuulunut mun elämään laulun ja kitaransoiton muodossa, että se on kulkenut koko ajan mukana ja mä rakastan laulaa ja mä rakastan kuunnella musiikkia ja musiikki on osa mun jokapäiväistä elämää, että se on yksi ehkä semmoisista asioista elämässä, mitkä tuottaa mulle iloa. Susta ei niinku levyttävää missiä saada tehtyä? No sitähän ei koskaan tiedä, että mä olen niinku avoin uusille mahdollisuuksille, että mitä ei kannata ehkä sanoa koskaan, että ei koskaan.